103. Ja sieltä jakeet 11-18. Sillä niin korkealla kuin taivas on maan yllä, niin voimallinen on hänen armonsa niitä kohtaan, jotka häntä pelkäävät. Niin kaukana kuin itä on lännestä, niin kauas hän siirtää meistä rikkomuksemme. Niin kuin isä armahtaa lapsiaan, niin Herrakin armahtaa niitä, jotka häntä pelkäävät. Sillä hän tietää, millaista tekoa me olemme. Hän muistaa, että me olemme tomua. Ihmisen elinpäivät ovat kuin ruoho, hän kukoistaa kuin kedon kukka. Kun tuuli käy hänen ylitseen, ei häntä enää ole, eikä hänen asuinpaikkaansa häntä enää tunne. Mutta Herran armo on ikuisuudesta ikuisuuteen niiden yllä, jotka häntä pelkäävät, ja hänen vanhurskautensa kestää lasten lapsille, niille, jotka pitävät hänen liittonsa, muistavat hänen asetuksensa ja noudattavat niitä. Kerätään kolehti laulun 442 aikana. Ja tämä kolehtihan tulee paikallisen seurakunnan tarpeisiin ja kotimaan työhön. Ja ulkolähetyskolehti voi antaa tuonne oven vieressä olevaan haaviin. Siunausta kerätylle kolehdille. Rakas taivaan isä, kiitos lahjoistasi ja huolenpidostasi ja siunaa tämä kerätty kolehti, niin kuin sinä hyväksi näet. Aamen. Ja nyt on vuorossa Veikon saa.
olisi hienoa, jos voisi puhua niin, että jokainen ymmärtäisi jokseenkin täysin. Ja se edellyttäisi sitä, että mä pystyisin puhumaan jotakin afrikan kieltä. Lahdessakin on henkilöitä, joiden äidinkieli taitaa olla, tai he puhuvat hyvin swahilia, tai onko se nyt kiriluanna se toinen kieli. Mitäs kieltä te puhutte? Mikä on kiriluanna teidän äidinkieli? Joo, hyvä. Niin siellä on ihmisiä myös Keniasta ja tuota, jotka sieltä rannan kautta ovat tulleet myöskin. Kouvolassa on runsaasti kongolaisia. Niin, aika usein Lahdenkin adventtikirkon siellä alakerrassa on oma raamattu ryhmä ihmisiä omalla kielellä tai englanninkielellä. Tietysti siellä jo nuorempi kansa puhuu hyvin suomea. Ja esimerkiksi tämmöinen noin 10-vuotias Tamu-Liisa, että se puhuu aivan täysin suomea. Kouvolaan menin kerran, niin siellä Alisa kysyi niin selvällä suomen kielellä, että mitä kuuluu. Ja mentiin vähän epävarmoina sinne, taisi olla aika kylmä syyspäivä. Ja Alisa oli siellä joku 5-16-17-vuotias afrikkalainen uskon sisar kysymässä tällä tavalla, joku mielialla kohosi jo jonkun verran. Kesällä Jumalan luomisteot ovat ilmeiset. Ne aivan kuin hyppäävät silmille. Ja tähän aikaan vuodesta on toki pelloilla sadonkorjuun aika. Luonto tarjoaa antimiaan, on jo tarjonnut useamman viikon. Joillakin paikoin jo omenat alkavat kypsyä. Luonnossa noin päällisin puolin on melko vihreää ja rehevää vielä. Tänään tarkoitukseni on puhua psalmista 65 pohjautuen siihen muutamia ajatuksia ja siihen liittyen sitten joitakin raamatun kohtia. Ja suomenkielisessä raamatussa, tässä niin sanotussa vuoden 1992 käännöksessä, tämä psalmi on otsikoitu "Kiitos Jumalalle hänen hyvistä lahjoistaan". Jumalan lahjoja on paljon, kiitoksen aiheita on paljon. Ja yksi hieno piirre on se, että psalmin lopulla on kaunis kuvaus runsaan sadon siunauksista. Kun ajattelemme, miksi tulemme kirkkoon Herran huoneeseen, yksi syy on tulla kiittämään luojaa ja kaiken hyvän antajaa. Hän on tekijämme, hän on meidät luonut. Unohdut jo äitimme kohdussa. Me olemme hänen luotujaan. Ja näissä psalmeissa, niin kuin tässäkin psalmissa 65 ja psalmissa 104, Jumalaa kiitetään eri syistä. Siellä tunnetaan kiitollisuutta luojaa kohtaan, eli luoja Jumalaa kohtaan. Ja sitten Jumalaa, joka on oikeastaan varustaja, eli häntä kohtaa, joka varustaa meille tarpeet ravinnon elämän säilymiseksi. Joskus pidämme itsestään selvänä, että me otan käteen esimerkiksi tomaatin. Ei tämä ole minun aikaansaannos, varsinkin jos olisin kaupasta ostanut. Tämä on Jumalan hyvyyttä minulle. Ja niin edelleen. Jumala varustaa siis meille mahdollisuuden, että elämä säilyttää. Tosin vihollinen niitä kyllä suurin asein tuhoaa tätä elämää. Ja sitten täällä kiitetään myöskin lunastajaa, syntien anteeksi antajaa. Ja näiden psalmien tarkoitus on virittää Jumalan kansa kiitos mielelle
että muistaisimme, mitä Jumala on suonut meille hyvyydessään ja vahvistaisi meissä tällaista kiitollista elämän asennetta. Varsinkaan silloin, kun ihminen ajattelee yrittää elää vieraassa maassa, tämän kiitollisen elämän asenteen harjoitus voi olla kova pala, vaativa asia. Yleensä ne, jotka tunsivat Raamatunkin historiassa ja vaiheissa anteeksi annon, eli olivat saaneet syntinsä anteeksi ja kokivat jollakin tavalla itsensä Jumalan lunastamiksi, eli vapaiksi ostamiksi, he tulivat kiitollisena temppeliin. Ja englanninkielinen Raamattu aloittaa tämän psalmin 65. Ylistys odottaa sinua Jumala ja sinulle täytetään lupaus. Suomalainen, sinua me ylistämme Sionissa, Jumala. Me täytämme lupaukset, jotka annoimme sinulle. Jumalaan haluaa kansansa kiittävän häntä. Jos emme kiitä, olemme kuin sellainen, joka on saanut vaikka poika on saanut polkupyörän selältänsä lahjaksi. Ja eikä sano sitten mitään. Olemmeko me tällaisia lapsia, Jumala? Ja tässä sanotaan myöskin, että sinulle täytetään lupaus. Jumala odottaa uskovan täyttävän lupauksensa. Kastepäivänä, kun meidät on upotettu sinne veteen, me olemme luvanneet olla hänen liitossaan. Ja näin ollen me voimme tulla Herran eteen ja kirkkoon ja niin edelleen, että tämäkin lupaus kuule Jumalalle pysyisi voimassa. Ja aviopuolisoina meille myöskin on lupaus toisillemme täytettävänä. Ja Jumala voi auttaa myöskin meitä niin, että tämäkin lupaus pysyy voimassa. Rakastaa myötä ja vastamäärissä. Ja jakeissa 3 on edelleen tärkeä syy, miksi tulla temppeliin kirkkoon. Sinä kuulet rukouksen. Jumalalle saa puhua sekä luonnossa, tuolla metsäpolulla, että myöskin temppelissä kirkossa. Ja rukousten kuuleminen on suuri asia ollut Jumalan kansalle. On suuremmoista, että tulemme yhteen, tuomme rukouspyynnöt Herralle. Raamatunkin esimerkkeissä, niin Israelin kansa siellä huokaili ja ne huokaukset kohosivat Jumalan puoleen. Daniel rukoili siellä pakkosiirtolaisuudessa Babylonissa, niin kuin vanha suomalainen käännös on Baabelissa. Baabelin virtain varsilla itkimme ja niin edelleen. Daniel rukoili siellä ja Jumala antoi apua ja valoa ihmeellisellä tavalla. Ja nämä psalmit ovat tällaisia, voisimme sanoa, innoitettuja runoja. Ja tämä runoilija sanoo edelleen, kun luemme, sinun luoksesi tulevat kaikki kansat. Tänä päivänä kyllä tällä planeetalla harjoitetaan paljon muutakin kuin Jumalan lähestymistä. Mutta kuitenkin Herran temppeli on tarkoitettu kaikkien kansojen rukoushuoneeksi. Ja aikanaan myös Jeesus sanoi, opetti siellä temppelissä ja siellä maaseudulla, järven rannalla ja muualla. Hän sanoi eräässä vaiheessa, kun minut ylennetään maasta, kun minut korotetaan ristille, vedän kaikki luokseni. Johanneksen 12 ja 32. Sitten psalmista 6. jakeen loppupuolella sanoo, sinuun luottavat kaikki maan ääret ja kaukaiset meren rannat. Sinuun panevat toivonsa maan ääret. Vapahtaja haluaa olla kaikkien kaukaistenkin kansojen lunastaja. Joillakin alueilla tämä evankeliumi menee voimallisesti eteenpäin.
Afrikassakin on seurakuntamme jäseniä runsaasti ja Etelä-Amerikassa ja Intiassakin alkaa olla. Me olemme täällä Euroopan pohjoiskolkassa aika kaukainen kansa, ainakin jos Jerusalemista katsotaan. Olemme maan äärellä, mutta suurta, että mekin saamme turvata Herraan, tulla kiittämään häntä. Nuorena poikana olin isäni mukana usein luonnossa. Ja jälkeenpäin tämä luonnon kauneus on minua puhutellut. Silloin emme ymmärtäneet turvata Jumalaan emmekä mennä kirkkoon. Ja näin myöhemmin luonnon ihmeellisyydet ovat avautuneet. Ja tähän, että meidän silmämme avautuvat, me tarvitsemme taivaallista balsamia silmävoidetta. Jakeessa 4 hän täällä sanotaan, syntimme ovat meille liian raskaat. Jumala antaa ne kyllä anteeksi, mutta ne ovat raskaat. Emme niistä yksin selviyne. Ne on vaikeat selittää omin konstein. Ja synnin, pettymyksen ja häpeän taakka on jollekin lähes musertavaa. Mutta onneksi Jumala on järjestänyt meille avun. Ja tätä apua voimme kutsua samalla kun siinä on avussa on myöskin itse Jumala, Jumalan poika, voimme kutsua myöskin välimieheksi. Me olemme ihmisiä ja tuolla korkeuksessa Jumala, niin siinä on välimies. Hän on kantanut syntimme omassa ruumiissaan ristin puuhun ja Johannes kirjoitti, tuo oli Pietarin kirjeessä. Johannes kirjoitti, rakkaat lapset, kirjoitan tämän teille, jotta ette syntiä tekisi. Jos joku kuitenkin syntiä tekee, jos kuitenkin hairahdumme hyvästä yrityksestä huolimatta. Meillä on isän luona puolustaja, eli välimies, eli asianajaja, joka on vanhus, Jeesus Kristus. Hän on meidän syntiemme sovittaja, eikä vain meidän, vaan koko maailman. Jumalalla on suunnitelma koko maailmaa varten. Se on hyvä meidän pitää mielessä. Syntimme ovat meille liian raskaat, mutta sinä annat ne anteeksi. Niinhän siellä Johanneksen kirjekin vakuuttaa, että jos me tunnustamme syntimme, hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Ja kerran Jumalan kansa saa olla onnellisena perillä siellä valkeissa vaatteissa. Siellä kysellään, mistä nämä ovat tulleet ja ketä nämä ovat. He ovat niitä, jotka ovat pesseet vaatteensa ja valkaisseet ne karitsan veressä. Ja 5 samassa psalmissa 65. Autua se, jonka sinä valitset. Hän saa tulla luoksesi ja asua pyhäkössäsi. Niin pyhäkössä ei enää yleensä kirjaimellisesti asuta. Joissakin arvekivirkoissa yhteydessä on asunut. Heinolassakin siellä Tania ja Katja asuu, siellä on 200 kirkkoihmisiä. Mutta tässä voidaan ajatellakin hengellisessä mielessä, että täällä Jumalan varastohuoneessa, siunausten huoneessa, meidän sydämemme lepää ja me aivan kuin asumme siellä. Autuasi, jonka sinä valitset. Uskon virjääminen, uskon tielle pääseminen on aina Jumalan työ. Armosta Jumala on teille pelastanut antamalla teille usko. Se ei ala meistä, meidän keinomme eivät ja meidän viisautemme eivät sitä aloita, vaan se Jumalan hyvyys aloittaa. Välillä se vie aikaa. Minunkin kohdalla se prosessi vei jonkun verran aikaa. Olen siitä kiitollinen. No niin, sitten kun se prosessi alkaa ja ihminen pääsee maistamaan, hän haluaa sanoa, ravitse meitä huoneesi antimilla, temppelisi pyhyydellä. Ja tänäänkin me saamme pyytää tätä ravintoa sielumme. Ja sitten tässä psalmissa kuvataan myöskin näitä luojan voimaa, luojan suurta voimaa. Jakeesta 7. Sinä pystytit vuoret voimallasi, sinun on valta ja väkevyys. Sinä tyynytit merten pauhun, aaltojen kuohun ja niin edelleen. Maan äärissä ihmiset pelästyvät nähdessään sinun tunnustekosi.
sinä saat idän ja lännen maa kohottamaan riemuhuutoa. Jumala tyynyttää välillä tätä kuohuntaa. Mitä tulee luonnonvoimien edessä oleminen, mehän ihmisinä olemme aika avuttomina. Luonnonvoimia ei kuitenkaan tarvitse pelätä, ne ovat Jumalan hallinnassa. Jeesus Kristus, te muistatte, sillä järvellä tyynytti sen myrskyn. Opetuslapset pelkäsivät hukkuvansa ja Jeesus sanoi, kun käski tuulta ja merta, vaikene, ole hiljaa. Ja tuuli asettui ja tuli aivan tyveen. Tekstissä mainitaan jakeessa 8 myös, kun Jumala tyynyttää kansojen kohinan. Moneen otteeseen kansat ovat kohisseet. Jumala on tyynyttänyt. Kansojen meri kuohuu myöskin meidän päivämme. Ja millainen kuohunta on vielä edessä? Vain Jumala sen tietää. Ja kerran tämä lopullisesti tämä kansojen kohina tyyntyy. Ja sitten psalmin lopulla on kauniisti ilmaistuna, miten Jumala pitää huolta ihmisen jokapäiväisestä tarpeista. Sinä pidät huolta maasta ja annat sille sadetta. Moneen osaan maata Suomea on sadetta tullut niin, että koko kesä on ollut vihreää. Ja jossakin voi olla jopa liikaa. Sinä teet sen hedelmälliseksi. Jumala tekee maan hedelmälliseksi. Raamatun kirjoittajat katsoivat, että Jumalalta tuli niin kuin sateet, maan hedelmällisyys, kaikki. Sinä kasvatat sadon ihmisille, pidät maasta huolen. Sinä kastelet vaot, tasoitat kynnetyt pellot, pehmität sen sateelle ja siunaat maan kasvun. Sinä seppelöit vuoden hyvyydellesi, missä vaunusi kulkevat, siellä maa tinkkuu runsautta. Kiitosaiheita on. On luontevaa, että siunauksista kiitetään. Kun Jeesus paransi 10 spitaalista, hän oletti, että kaikki kiittäisivät. Mutta vain yksi, samarialainen, palasi kiittämään. Hän heittäytyi sinne Jeesuksen jalkojen juureen ja ylisti Jumalaa, kiitti parantajansa. Ja Jeesus sitten kysyi, tämä muukalainenko on heistä ainoa, joka palasi ylistämään Jumalaa? On hyvä, että muistutamme toinen toisiamme Herran laupeudesta ja hänen armonsa runsaudesta. Jumala on varjellut elämäämme tähän saakka ja tänäänkin saamme turvata häneen. Psalmin yhteydessä voi kysyä myöskin, mistä hebrealainen sielu kiittää? Kun Palestiinan kedot ja niityt täyttyivät lammaslaumoista, ja kun vilja lainehti siellä laaksoissa, ja kun viinirypäle ja viikunapuu antoivat satonsa, varmaan silloin he tunsivat kiitollisuutta. Mistä sitten suomalainen sielu kiittää? No kun ollaan näissä luonnon antimissa, tämä voisi olla paljon ihmisläheisempää, ihmiskeskeisempää, mutta minä nyt olen vähän luontokeskeinen tässä. Kun ne pensaat notkuvat herukoista, tai metsässä on runsaasti mustikoita ja puolukoita, kohta alkaa puolukka-aika. Tai kun punakoskiset omenat loistavat siellä puutarhassa. Suomalainen voi tuntea muun muassa näistä syistä kiitollisuutta. Entä sitten afrikkalainen? Mistä afrikkalainen sielu kiittää? Olisiko se siitä, että kun kylässä on puhdasta vettä, tai kun naapuriheimojen kesken vallitsee rauhaa? Sisällissodathan ovat revinneet Afrikkaa pahasti. Ja myöskin kiitollisuutta afrikkalainen sielu tuntee varmaan silloin, kun
se kylvetty sato on jotakin tuottanut, on jotakin mitä korjataan, onko ne kasviksia tai viljaa, silloin on aika ylistää Jumalaa. Mutta mikä on kaikkein suurin kiitoksen aihe? Se on Jumalan lahja hänen pojassaan. Se on väkevin kiitollisuuden herättäjä. Jumala ei kitsastele lahjoissa. Kun hän ei säästänyt omaa poikaansakaan, vaan antoi hänet kuolemaan kaikkien meidän puolestamme, kuinka hän ei lahjoittaisi poikansa mukana kaikkea muuta. Hän antoi siis oman rakkaan poikansa. Niin on Jumala maailman rakastanut, että me emme hukkuisi. Luonto on ihmeellinen. Kiinnittäisin tässä vielä lyhyesti huomiota sanoihin, Jumala, sinun virtasi on vettä täynnä, 10. jae siinä keskellä sitä jaetta. Ja ilmestyskirjan 14. luvussa, missä on tämä niin sanottu kolmen enkelin sanoma, eli kutsu palvoa ja kunnioittaa luojaa, siinä on tämän palvonnan perusteita. Yksi sellainen piirre, jota en ole niin kovin tarkkaan aikaisemmin harkinnut. Pelätkää Jumalaa ja antakaa hänelle kunnia, sillä hänen tuomionsa hetki on tullut. Kumartakaa ja palvokaa häntä, joka on tehnyt taivaan ja maan, meren ja vesien lähteet. Tämä on tämä vuoden 12, eli Raamattu kansalle käännös. Siihen otetaan tämä Jumalan kumartaminen ja palvominen. Ja siinä on myöskin selvästi tämä vesien lähteet. On muissakin käännöksissä vesien lähteistä puhutaan. Minkä tähden vesien lähteet olisi täällä tekstissä? Iankaikkinen evankeliumi on Jumalalla. Kun ajatellaan myöskin ihan kirjaimellista vettä, miten tärkeä se ihmiskunnalle on, varsinkin kuivuusalueilla. Mutta myöskin tämä hengellinen vesi. Kirjaimellisestä vedestähän meillä Suomessa on melkoinen viritelmä tai rakennelma se, että kun tässä Keski-Suomesta sinne etelään päin on suuri järvi Päijänne, siellä kymmenien metrien syvyydessä on valtava putki, joka vie juomavettä pääkaupunkiseudulle, Helsingin ihmisille. Meidänkin lapsista kaksi on juonut sitä Päijänteen vettä, eikä se ole vielä kuihtunut se Päijänne. Olimme viime kesänä siellä poikamme perheen kanssa ja olihan siellä mahtavat aallot. Ja vesien lähteet ilmestyskirjassa voidaan nähdä vastakohtana erämaalle. Erämaa on vertauskuva pahuuden ja kuoleman voimista, kuihtumisesta. Joskus kun erämaakuvia katselemme, niin siellä saattaa olla kuin joku lehmän pääkallon, luita jäljellä vain, kuivaa ja kuollutta. Vetten lähteet, vesien lähteet kuvaavat taas Jumalan tuomaa pelastusta. Ja Jesajan kirjassakin profeetta esittää, tulkaa veden ääreen, tulkaa keitaan. Tulkaa, kuulkaa kaikki janoiset, tulkaa veden ääreen, te joilla ei ole rahaa, tulkaa, ostakaa viljaa ja syökää, tulkaa, ostakaa ilman rahaa, ilman hintaa viiniä ja maitoa. Tässä annetaan äärimmäisen armollinen kutsu ihmisille hyväksyä Jumalan pelastustarjous ja pelastuksen siunaukset. Ketään ei suljeta pois. Jumala kutsuu meitä ihmisiä osallistumaan hänen armostaan. Ja nämä vesi, viini, maito, leipä tai vilja, ne edustavat tässä hengellisiä siunauksia. Jumalalla on siis antimia lapsillensa, luoduillensa. Ja vesihän on hyvin tavallinen teema Raamatussa. Jeesus puhui samarialaiselle naiselle elävästä vedestä. Siellä kaivolla oli se vesi. Ja siitä käännyttiin sitten muihin syvällisimpiin asioihin. Ja Jeesus sanoi, siitä vedestä, jota minä annan, tulee lähde,
joka kumpuaa ikuisen elämän vettä. No niin, me olemme viipyneet hiukan näissä luojan antimissa. Jumalan luonto on ihmeellinen. Mutta millaista se kerran lopullisesti tuleekaan olemaan? Karitsa, joka on valtaistuimen edessä, kaitsee heitä ja vie heidät elämän veden lähteen. Jumala pyyhkii heidän silmistään kaikki kyyneleet. Kuolemaa, valitusta, vaivaa ei enää ole. Ja Jumalan hyvyys on kaikkialla. Silloin voidaan tämän psalmin 65 sanoa, siellä puhutaan, että koko maa riemuitsee laulaa. Koko luomakunta riemuitsee laulaa. Ja sinua Jumalaa, luojaamme, lunastajaamme, me voimme silloin täysin palkein ylistää, kun Jumala luo uuden taivaan ja uuden maan ja kärsimys poistuu maailmankaikkeudesta. Rukoilemme vielä. Taivaallinen Isämme, kiitämme, että sinulla on apua ja siunausta varattuna jokaiselle meille. Suo, että vaalisimme uskon liekkiä, rukousta ja sanaa, turvaisimme sinun ja kulkisimme sinun asioitasi. Siunaa meitä tässä, jotka olemme edessäsi, auta edessä olevalla viikolla ja vaiheessa. Ja siunaa myöskin niin kuin aikaisemmin pyysimme, se tuleva konsepti ja kaikki siihen liittyvää. Siunaa ja johdata Herra myöskin niissä asioissa, jotka yksilöinä meillä ovat ajankohtaisia ja tärkeitä. Jeesuksen nimessä. Aamen. Siunausta ja kaikkea hyvää teille.